Tosiaan äänessä on Timo Jatila ja minä toimin täällä Suomen APPn palveluliiketoiminnan kehitysjohtajana ja ollut tässä servicebisnessä 20 vuotta. Päätimme, että otamme kunkin webinaarin alkuun tämmöinen yhteisen osion tästä elinkaaren hallinnasta yleisesti. Ehkäpä tästä sitten päästään näppärästi eteenpäin päivän varsinaiseen aiheeseen. No, mitä näet tässä kuvassa? Tässä on taiteilijan näkemys kaivoksesta, mutta se voisi olla yhtä hyvin kemian tehdas tai paperitehdas. No, siellä joka tapauksessa raaka-ainetta liikkuu, sitä prosessoidaan ja toimitetaan pois. Oli se sitten malmia, sellua, kemikaalia. Ja laitos sisältää tietenkin erilaisia mekaanisia sähköteknisiä laitteita. Sieltä löytyy sähköjakelulaitteita, sähkökäyttöjä, moottoreita, mittalaitteita, toimilaitteita ja järjestelmiä, johon tänään sitten keskitytään. Kaikille näille laitteille on, tai järjestelmille on suunniteltu suorituskykyvaatimus. Ja laitteilla on myös erilaisia kriittisyyksiä, näkökulmana ympäristö, turvallisuus, laatu tai tuotanto sen laitoksen näkökulmasta. Mutta yhteistä kaikille laitteille on varmistaa luotettava ja häiriötön toiminta, eli huolehtia käyttövarmuudesta. Toi tuotanto loppuu, niin eihän tuo laivakaan tuosta mihinkään lähde. Kerrotaanpa hieman käyttövarmuuden teoriaa. Kohteella eli laitteella järjestelmä on suunniteltu suorituskyky ja tekninen suorituskyky. Ja käyttövarmuus on kohteen kyky olla tilassa, jossa se kykenee suorittamaan vaaditun toiminnon tietyllä ajan hetkellä tai tietyn ajanjakson aikana. Ja käyttövarmuus jakautuu sitten näihin osatekijöihin. Toimintavarmuus, kyky suorittaa vaadittu toiminto määrättyinä, määrätyissä olosuhteissa vaaditun ajanjakson. Ja se toimii. Kunnossa pidettävyys, kyky olla pidettävässä tilassa tai palautettavissa tilaa, jotta se pystyy suorittamaan sen määrätyn toiminnon. Eli nyt sitten saadaan korjattua pidettynä kunnossa tai sitten, jos jotain menee vikaan, niin korjataan nopeasti. Sitten on vielä kunnossapitovarmuus. Kuvaa kunnossapito-organisaation kykyä suorittaa vaadittu tehtävä tehokkaasti. Tässä tietysti pitää huolehtia osaamisista. Varaosienhallinta, järjestelmä tai sitten joissain tilanteissa voi olla jopa, että moottorit tai sähkökäytöt, siellä olisi varalaitteet sitten saatavilla. Toki siellä on myös muitakin asioita, se sitten prosessin käytön ammattitaito ja virhekäytön esto ynnä muu. No, miksi tämmöistä tehokasta kunnossapitoa on tehtävä elinkaaren näkökulmasta? No, tietenkin ekana on laitetta järjestelmä saatu ajettua ylös, ottaa käyttöön, niin jollain aikavälillä se menee rikki, jos on puutteellinen tai kokonaan puuttuva kunnossapito. Ja silloin se suorituskyky, sitä ei pidetä yllä koko elinkaaren aikaa. No, suunnitelmallisella kunnossapidolla, joko määräaikaisella tai kuntoon perustuvaan kunnossapidolla, sitten pidetään tätä suorituskykyä sitten hyvin yllä koko sen laitteen tai järjestelmän elinkaaren ajan. Lisäksi laitteiden päivityksiä, retrofitteja, uusintoja tarvitaan sen tuotteen
tai järjestelmän ikääntyessä, tai mikäli ei ole saavutettu suorituskykytavoitteita, tai sitten tuotannon tai asiakkaan vaatimukset ovat muuttuneet, eli speksejä on muutettu. Usein laitetta käytetään pidempään, kun se on aktiivisessa valmistuksessa. Laitetta tai järjestelmää. Tässä on APP:n elinkaarimalli, jossa on 4 vaihetta, Active, Classic, Limited ja Obsolete. Ja tämän, elinkaarimallin tarkoituksena on tukea sitten asiakkaita päätöksentekoa, asiakkaiden päätöksentekoa ja mahdollistaa muun muassa huoltotoimenpiteiden ja investointien teon optimaaliseen aikaan. Kun lähdemme tästä aktiivivaiheesta, niin silloin tietysti tuote on aktiivisesti valmistuksessa ja myynnissä ja kaikki elinkaaripalvelut saatavilla. Classic-vaiheeseen siirryttäessä, niin laitetta valmistetaan vielä täydennys- ja varaosatarpeisiin ja elinkaaripalvelut ovat saatavilla. Mutta tässä niitä saattaa tulla jo näitä päivitys- ja retrofit-ratkaisuja eteen. Siirryttäessä limited-vaiheeseen tuoteen valmistus loppuu. Ja esimerkiksi palvelujen ja varaosien saatavuus on rajoittunut. Jos pääsee käymään niin, että laite tai järjestelmä siirtyy obsolete-vaiheeseen, niin se palveluiden ylläpitoa ei voi enää taata. Sitten se riippuu hyvin paljon siitä, mistä laitteesta tai järjestelmästä on kysymys. Eli tämmöiset päivitykset tulee tehdä silloin siellä viimeistä limited-vaiheen aikana. No, tässä on esimerkki siitä, on tämmöinen MyAPP-portaali, ilmainen palvelu, jota on teidänkin käytettävissä. No, tässä on laitekanta päivitettynä ja mitä sieltä sitten näkyisi. Tässä esimerkiksi on juuri tuo elinkaaristatus samoilla värikoodeilla. Ja nyt oleellista on se, että kun katsoo sitä omaa laitekantansa, niin nuo Saksan lipun värit väärässä järjestyksessä tuossa, niin on kaikki, mitä kannattaa tutkia. Onko siellä erityisesti noi limited ja obsolete vaiheessa olevat tuotteet tai järjestelmät ja miettiä sitten niiden elinkaaren päivittämistä. No, tässä samassa MyAPP-portaalissa, jossa näkee oman laitekantansa, niin siellä on myös sitten esimerkiksi tulevat suositellut huollot. Tuossa on ainakin moottoreita muun muassa nyt sitten. Ja niiden huoltosuositukset näkyvissä, niin voi sitten siinä kunnossapidon kanssa katsoa, mitä näille voitaisiin tehdä. Ja ottaa ne sinne huolto-ohjelmaan, jos eivät siellä ole. Lisäksi tässä samalla alustalla on myös muun muassa My Control System, eli tämä on se, mistä Jani tulee tänään puhumaan enemmänkin. Ja oleellista on se, että nyt tuohon tuli näkyviin tämä APP:n kotisivu ja sitten tuossa vasemmassa reunassa oleva keltaisella ympyrä tai reunustettu lukon kuva, kun pääsee tuolle www.app.com kautta FI-sivulle ja painaa tätä lukon kuvaa, niin pääsee rekisteröityämään tähän MyAPP-käyttäjäksi. Suosittelen, että katsotte, mikä tämä MyAPP on. Ja sitten kun sitä sisältöä ruvetaan miettimään, niin siihen sitten täytyy avata niitä näkymiä eri tavalla. Mutta tästä homma lähtee liikkeelle. No miten sitten, kun tunnistetaan näitä kunnossapitotarpeita? Me olemme nyt tässä edelleenkin, puhutaan elinkaarivaiheesta.
samat värit. Ja tässä nyt on vaaka-akselilla, nyt onko vaikutus tuotantoon pieni tai suuri. Ja nyt kun ollaan tässä keskellä vaikutus osaan tuotannosta ja esimerkiksi yksi linja, niin silloin tulee varmistaa, että tuki on saatavissa ja valmius, varaosat, osaamiset siinä lähettyvillä. Mikäli ollaan täällä oikeassa reunassa, eli vaikutus on koko tehtaaseen, niin silloin on suositeltavaa kuntoon perustuva kunnossapito, ettei tule esimerkiksi ongelmia blackouttia koko tehtaalla. Ja kun ollaan tässä tilanteessa, että ollaan täällä obsolete-vaiheessa, niin laitteet on päässyt jo semmoiseen tilaan, niin silloin on tietenkin päivitysten, retrofittien, uusintojen tai peruskunnostusten aika. Ja miten nämä digitaaliset ratkaisut sitten tukevat käyttövarmuutta? Toki on paljon tarjontaa olemassa. Tässä on esimerkkinä, että miten videon avulla voidaan sitten vianetsintää tai vaikkapa ennen työn aloittamista riskien arviointi, turvallisuusriskien arviointi tehdä. Asiantuntija on sitten siellä toisessa päässä tukemassa tätä toimenpidettä. Dynaaminen QR-koodi analysaattorissa kertoo, miten, mikä siinä on vikana, ja sitten siihen kautta tulevat esimerkiksi huolto- tai korjaus- tai vienetsintäsuositukset näkyviin sitten sun kännykkäässä. Ja tarvittaessa saat apua sitten asiantuntijoille. No, sitten on nämä lasit päässä, eli tätä lisättyä todellisuutta. Useita sovelluksia ja muun muassa kunnossapidossa vienetsinnässä. Ja sitten näkökenttään tulee sitten myös paljon muuta tietoa sitten tukemaan tätä toimenpidettä vienetsinnässä, korjauksessa tai säätämisessä. Sitten on Smart Sensor -moottorissa. Semmoinen laitetaan moottorin kylkeen ja sitten kännykällä näkee, miten se moottori voi, tai sitten sovellus. Se lähettää tietoa pilveen, tämä Smart Sensori, ja sitten siellä on sovellus, josta näkee, mikä on moottori ja mihin suuntaan se moottorin kunto siinä on sitten menossa, koska on syytä asiaan puuttua. Ja sitten on vielä tämä APP Ability, jossa tässä esimerkissä on kokonainen tehdas, jonka kaikki merkittävät taajuusmuuttajat ja sähkönjakelulaitteet ovat sitten samalla alustalla ja näkyvissä. Eli pystytään ohjaamaan sen pilven kautta sitten katsomaan, missä kunnossa kukin niistä laitteista tai järjestelmistä on. Mutta tässä olisikin sitten varmaan hyvä siirtyä päivän varsinaiseen aiheeseen. Eli Jani, jatkatko tästä? Kiitos puolesta. Kiitos, Timo. Minä olen Jani Aaltonen ja haluan kertoa teille, miten me näemme elinkaaren hallinnan käyttövarmuuden takeena meidän automaatiojärjestelmän näkökulmasta. Tänään minulla on agendalla jatkuvatoimista järjestelmän seurantaa, koska tällainen hajautettu ohjausjärjestelmä, DCS-järjestelmä, toimii koko laitoksen sydämenä ohjaten koko laitosta. Ja se kerää valtavasti dataa jatkuvasti, jota voidaan sitten hyödyntää proaktiivisesti
ennakoivassa kunnossapidossa koko elinkaaren ajan. Sitten kerron myös hieman, että miten me voisimme sitä järjestelmästä huolehtia. Eli laitedatan keräyksestä ja uusinta suosituksista. Ja siinä on ajatuksena hyödyntää koko automaatiojärjestelmän potentiaalia, visualisoida kerättyä dataa myös sitten tuohon Timon mainitsemaan MyHPP-portaaliin. Sitten kerron hieman järjestelmän päivityksestä, mihin niillä pyritään, mitä vaikutuksia järjestelmän päivityksellä on tai järjestelmän päivittämättä jättämisellä sekä yleisesti mitä hyötyä järjestelmä jatkuvasta ylläpidosta on elinkaaren aikana. Ja järjestelmän päivitykseen liittyy olennaisena osana myös tietoturvapalvelut, mitä HPP tänä päivänä tarjoaa ja mitä me automaatioliiketoiminnassa pystymme tarjoamaan jo tänä päivänä, ja se on olennainen osa järjestelmän ylläpitoa. Aloitetaan kuitenkin tällaista näkymästä, hieman samantyyppinen näkymä, mitä Timo näytti tuossa alussa, ja tämä kertoo hieman ehkä niistä teollisuuden olemassa olevista haasteista. Eli meillä on monia laitteita, laitekokonaisuuksia, joita yleensä useat järjestelmät ohjaa. Ja järjestelmiä ja laitteita käyttää ihmiset. Ja ajan myötä sitten tämä järjestelmät ja ihmiset alkaa eriytyä ja jollakin tavalla osastoitua. Alkaa syntyä ehkä sellaisia linnakkeita ja saarekkaita tuonne laitokselle. Ja sitten me haluttaisiin kuitenkin yhteistyössä parantaa koko tämän laitoksen toimintaa ja sen elinkaaren hallintaa. Ja yhteistyö on avainasia tuossa koko laitoksen elinkaaren hallinnassa. Ja meillä APP:llä vastaus tuohon automaationäkökulmasta tuohon haasteeseen on integrointi ja digitalisointi. Eli meillä on yhtenäinen järjestelmäprosessi ja myös sähköistyksen valvonta. Meillä näkyy siellä älykkäitä kenttälaitteita. Niistä saadaan tänä päivänä äärettömän paljon tietoa esimerkiksi mittalaitteista. Mittalaitteista löytyy myös itse diagnostiikkaa jo hyvin kattavasti. Ja kaikki tämä pystytään integroimaan sitten tuohon meidän 800X-järjestelmään. Myös moottoreista ja taajuusmuuttojista käytöistä saadaan paljon tietoa ja pelkästään tuon järjestelmämme tarjoaman säätö- ja signaalitiedon perusteella. Myös sähköjakelutuotteet eli releet voidaan yhdistää, integroida 800XA-järjestelmään. Tämä auttaa elinkaaren aikana vian etsinnässä, ongelmatilanteiden selvittämisessä, mutta myös auttaa arvioimaan sitten, miten meidän eri laitteet kestää ja käyttäytyy tuolla, kun me saadaan tietoa sähköjakeluhäiriöstä tuonne ihan valvomatasolle. Sitä tietoa voidaan kerätä myös sähkön syötöstä, erilaista koneista ja samalla tavoin myös jopa pienjännitetuotteista. Ja tämä kaikki saadaan tosiaan yhteen järjestelmään integroitua ja siellä visualisoitua ja operoitua koko laitoksen alueella. Ja kun tuo valvomo ja järjestelmä on olennainen osa, voi puhua laitoksen sydämestä tuolla laitoksella, niin me halutaan tietenkin pitää myös huolta siitä itse järjestelmästä. Ja se vaatii jatkuvaa hallintaa ja monitorointia ja tärkeimpien mittareiden
analysointia. Ja tämä tapahtuu automaattisesti joka päivä, jossa me tarkkaillaan järjestelmän kaikkia ohjelmistoja, jotta ne ovat ajantasaisia ja validoituja päivitysten ja versioiden osalta. Se tarkkailee myös laitteiden parametreja. Sieltä analysoidaan tiettyjä avainmittareita, puhutaan KPI-arvoista, jotta me tunnistamme laiteresurssien heikentymisen ja muut häiriöt. Esimerkiksi jonkun palvelimen RAM-muistin loppumisen tunnistaminen tapahtuu helposti tätä kautta, koska tämä ServiceBoard-järjestelmänä analysoi ja luokittelee meille valmiiksi tuon tyyppiset häiriöt. Itse järjestelmästä tarkkaillaan tärkeiden järjestelmätoimintojen ja prosessien toimintaa sekä niiden ohjelmistojen lisensiointitilaa. Verkosta me voimme havaita tämän avulla helposti järjestelmän kannalta tärkeiden kommunikointiväylien häiriöitä sekä kommunikoinnin nopeuden tasoa esimerkiksi. Eli saamme jatkuvasti valmiiksi luokiteltua ja analysoitua KPI-tietoa meidän järjestelmästä. Sitten kun järjestelmää käytetään ja meillä on tietoa, mitä siellä järjestelmässä tapahtuu ja minkä tyyppisiä häiriöitä siellä on esiintynyt, niin me totta kai halutaan myös ylläpitää järjestelmää. Ja ensimmäinen askel siihen on tuo meidän MyAPP-portaali. Ja sieltä löytyy tällainen My Control System-osio, joka kertoo meille meidän järjestelmän tason, millä tasolla se on päivitettävissä. Maintain Plus esimerkiksi kertoo, että järjestelmää voidaan päivittää milloin tahansa uusin olemassa oleva, saatavilla oleva järjestelmäversio. Sitten sieltä löytyy kaikki dokumentaatiojärjestelmä ja meidän automaatiolaitteisiin liittyen. Sieltä löytyy meidän tulevat järjestelmäkoulutukset. Sieltä löytyy meidän tietoturvapaketteja. Sieltä pystytään ajamaan järjestelmän statusraportteja. Statusraportti näkyy yksinkertaisena tuossa vasemmassa alalaidassa, eli me voidaan sieltä tunnistaa jo tämän portaalin web-liittymän kautta, että mikä osa järjestelmästä on esimerkiksi epäkunnossa. Siellä näyttää olevan piirakassa punainen kohta ja siihen ehkä kannattaa sitten pureutua. Täältä löytyy myös sitten järjestelmän lisensiointitieto. Sieltä löytyy kaikki olemassa olevat lisenssit. Näitä tarvitaan silloin, kun keskustellaan järjestelmän yhteensopivuudesta ja esimerkiksi meidän tukiorganisaation kanssa. Sieltä löytyy järjestelmän päivityspaketteja. Sieltä löytyy järjestelmäasennettuiden laitteiden elinkaaristatus, eli mitkä siellä on tuon Timo esittämän elinkaarimallin mukaisesti esimerkiksi obsolete-tuotteita. Tällä päästään hyvin helposti käsiksi laitteisiin, mitkä tulisi ehkä välittömästi uusia. Tästä on hyvä käytännön esimerkki myös kunnossapidon budjetointiin. Asiakas oli käyttänyt aikaisemmin 2-4 tuntia siihen, että hän haki eri CAD-järjestelmistä ja tietojärjestelmistä tietoa laitteista ja mahdollisista muutoksista, jonka jälkeen hän esitti tämän listan minulle ja sitten tehtiin sen perusteella seuraavalle vuodelle budjettiehdotusta, että mitä järjestelmän osalta tulisi uusia. Kun asiakas pääsi käyttämään MyAPP-portaalia ja löysi sieltä tämän yhteenvedon asennetuista laitteistaan, niin hänellä meni 20 minuuttia, että hän sai ajettua ne
vaadittavat laitteet, mitä tulisi uusia seuraavana vuonna, niin tosiaan 20 minuutissa. Ja se lista oli sen tyyppinen, että pystyin antamaan sitten asiakkaalle arvion, budjettiarvion uusinta kustannuksista noin 10 minuutissa, eli se mihin aikaisemmin käytettiin se 4 tuntia, niin meni läpi nyt 1.5 tunnissa. Eli täältä löytyy erittäin paljon meidän tuote, ohjelmisto, tietoturva, laitekanta, elinkaari, informaatiota. Äärimmäisen hyvä työkalu päivittäiseen käyttöön. Sitten siirrytään järjestelmän päivitykseen. Eli kun meillä on tietoa tuosta järjestelmästä, me tosiaan halutaan sitä sitten järjestelmää ylläpitää. Ja monesti esitetään kysymyksiä, että mitä tämä järjestelmä päivitysten tekeminen tai tekemättä jättäminen ehkä tarkoittaa. Ensinnäkin järjestelmän ylläpito on edellytys kustannustehokkaille elinkaaripalveluille, varaosien saatavuudelle. Miksi näin? Koska järjestelmän vanhetessa, jos meillä on esimerkiksi Classic-järjestelmä, niin meidän järjestelmän ja laitteiden yhteen sopivuus saattaa hankaloitua. Ja tätä kautta niiden varaosien saatavuus sitten heikentyy noiden Timon mainitsemien elinkaarivaiheiden mukaisesti. Tämä vaikuttaa sitten varaosavaraston arvoon, eli kun järjestelmään liittyvät laitevaraosat alkavat olla riittävän iäkkäitä, niin niillä ei luonnollisesti ole sellaista volyymia, mikä aktiivituotteen ollessa massatuotannossa, niin se vaikuttaa sitten suoraan tyypillisesti myös siihen varaosakustanteeseen. Ja tämän lisäksi varaosavaraston arvoon vaikuttaa myös se tosiasia, että mitä vanhempi järjestelmä on, niin sitä enempi erilaisia versioita ja yhteensopivuusongelmia alkaa tulla vastaan ja sitä myötä sitten varaosavarasto kasvaa ja myös sen arvo sitä mukaan. Ja kun meillä on järjestelmä päivitetty, niin me saadaan aina järjestelmä tukea riittävällä tasolla. Sitä kautta me pystytään myös takaamaan nopeat vasteajan palvelut. Esimerkiksi meidän päivystyspalvelu perustuu siihen, että meillä on järjestelmä riittävälle tasolle päivitetty ja se on sillä tavalla aktiivinen, että siihen pystyy myös meidän 3- ja 4-tason tuki ottamaan kantaa. Ja järjestelmäpäivityksellä myös ylläpidetään sitä seikkaa, että tulevaisuuden rajapintavaatimukset otetaan huomioon ja pystytään vastaamaan myös tulevaisuudessa esimerkiksi erityyppisiin raportointivaatimuksiin. Yksi ehkä oleellisin seikka myös järjestelmäpäivitysten osalta on se, että ne vaikuttavat tietoturvaan. APP käyttää järjestelmän rakentamissa vakiokomponentteja, joka takaa jatkuvan tietoturvan parantamisen. Ja tämä on perusedellytys tietoturvan jatkuvalle ylläpidolle ja kehittämiselle, että meillä se järjestelmä on riittävän ajanmukainen ja siinä on kaikki päivitykset olemassa, mitä liittyy tietoturvaan. Ja totta kai meidän kannattaa myös hyödyntää APP:n tuotekehityksen tekemä työ järjestelmän ja palvelinympäristön tietoturva-integraation systemaattisessa testauksesta. Eli meidän tuotekehitys testaa järjestelmää vasten viimeisimmät tietoturva-vaatimukset ja palvelut, mitä käytämme. Tietoturva vaikuttaa myös ei pelkästään järjestelmään, mutta koska puhutaan integroidusta järjestelmästä, niin järjestelmään liittyy esimerkiksi palomuureja,
järjestelmän päivitys vaikuttaa niiden käyttäytymiseen, kytkinten hallintaan ja niin edelleen. Kaikkiin laitteisiin, mitä tähän järjestelmään yleensä on kytketty. Kun meillä on järjestelmä päivitettynä, niin me voimme taata, että myös esimerkiksi yrityksen palomuuri toimii tämän järjestelmän kanssa halutusti ja riittävällä varmuudella. Ja meidän 800XA-järjestelmä perustuu Windows-palvelialustaan, olisi sitten fyysisiä palvelimia tai virtualisoitu alusta, niin päivittämällä me myös varmistamme, että tämä Windows-käyttöjärjestelmän maailma on yhteensopiva ja se myös mahdollistaa sitten palvelualustan muutoksia tulevaisuudessa. Ja erityisesti helpottaa niitä, kun meillä on järjestelmä päivitettynä. Ja sillä varmistetaan myös tietoturvaohjelmistojen ylläpito. Ja kun meillä on järjestelmän ylläpidosta, pidetään huolta päivittämällä järjestelmää systemaattisesti, niin myös varmuuskopioiden ottaminen on helpompaa. Ja varmuuskopioiden ottaminen ei ole itseisarvo sinällään, ellei järjestelmää pystytä palauttamaan häiriötilanteen jälkeen. Ja tässä kohti tulee sitten useasti kysymykseen se, että miten hyvin me olemme huolehtineet tuosta järjestelmästä. Ja kun puhutaan Windows-maailmasta, niin myös käyttäjien koulutus on silloin helpompaa, kun meillä on järjestelmä päivitettynä ja se vastaa nykyajan vaatimuksia, mihin myös tuolta oppilaitoksista valmistuvat insinöörit ja käyttäjät sitten tulevat tutustumaan. Itse järjestelmän näkökulmasta ei pidä unohtaa, että meillä on noissa yhden version sisällä voi olla satoja käyttäjäpalautteeseen perustuvia tuotantotehokkuutta edistäviä parannuksia. Ne parannukset näkyvät siinä operaattorin jokapäiväisessä työskentelyssä sekä erityyppisten raportoinnin mahdollisuuksien parantamisessa, niiden optimoinnissa sekä takaa sen, että me pystymme käyttämään myös tarpeellisia järjestelmän lisäosia, esimerkiksi Alarm Management-systeemiä järjestelmän kanssa. Tästä kalvosta ehkä myös viestinä sitten korvan taakse se, että kun järjestelmää päivitetään systemaattisesti, niin sillä voidaan pienentää jopa 35% siihen päivitykseen käytettävää aikaa, kun sitä verrataan siihen, että järjestelmä ei ole päivitetty esimerkiksi 5 vuoteen. Ja tämä on ihan kokemuksen osoittama realiteetti, että sillä on vaikutusta hyvinkin paljon tuohon päivitykseen käytettyyn aikaan. Eli tehdään sitä järjestelmän ylläpitoa systemaattisesti. Edellisellä kalvolla liittyen järjestelmä ylläpitoon, niin siellä yksi kohta oli, olennainen kohta oli tuo tietoturva-alue, ja tässä mä haluan esittää, että mitä tänä päivänä pystymme tarjoamaan, minkä tyyppisiä palveluita tarjoamme meidän automaatiojärjestelmään liittyen. Meillä on jaettu tietoturvapalvelut palvelualueisiin, eli meidän pitäisi tunnistaa mahdollisia tietoturvauhkia. Yksi yleensä ensimmäinen vaihtoehto on tämmöinen fingerprint-tyyppinen auditointi, jolla voidaan sitten todentaa, että missä tilassa se järjestelmä on sillä hetkellä. No se tietoturva ei ole kuitenkaan yhden päivän asia tai yhden auditoinnin asia. Sillä auditoinnilla ei taata tietoturvaa sitä auditointipäivästä eteenpäin monestikaan.
vaan sitä varten me tarjoamme jatkuvatoimista tietoturvapolitiikan ja tietokonelaitteiden tarkkailua. Se tehostaa ongelmien ratkaisua visualisoimalla ja analysoimalla tietoturvapolitiikoita. Politiikka on ehkä huono sana, vaan käyttäisin mieluummin sanaa käytänteet. Eli minkä tyyppisiä tietoturvakäytäntöjä on olemassa. Se myös monitoroi jatkuvasti laiteasetuksia. Tämä on myös osa tuota Serviceport-järjestelmää, systeemiä, mistä puhuin tuossa 800X-järjestelmän monitoroinnissa. Eli se seuraa aktiivisesti järjestelmän tietoturvan kehitystä, ja tällöin myös järjestelmän tietoturvan taso voidaan ulkoisesti osoittaa ja auditoida milloin tahansa. Ja järjestelmän tietoturva voidaan myös pitää tämän jatkuvan monitoroinnin avulla myös yrityksen tietoturvapolitiikan mukaisena. Yrityksen tietoturvapolitiikan ja käytänteiden kehittämiseen olemme osallistuneet tietoturva-auditointien muodossa, koska jokaisen asiakkaamme yksi elintärkeä järjestelmä on meidän automaatiojärjestelmä, 800X-järjestelmä. Kun me ollaan tunnistettu yleensä tietoturvauhkia, me halutaan myös suojautua niiltä. Tätä varten me tarjoamme virustorjuntapakettien hallintaa ja jakoa. Päivitämme myös APPn hyväksymät. Tässä täytyy painottaa APPn hyväksymää Microsoftin tietoturvapäivityksiä. Eli nämä APP-hyväksymät päivitykset on koestettu, tarkistettu, testattu meidän järjestelmää vasten. Voimme myös tarjota järjestelmän kovennuksia, esimerkiksi avointien porttien hallintaa, läpikäymistä. Voimme tarkastella käyttäjien oikeuksia ja rakentaa käyttäjille erityyppisiä käyttäjäoikeuksien hallintaa. Voidaan valvomaympäristöä hajauttaa, aliverkkoja ja niin edelleen. Tarjoamme myös käyttäjien koulutusta, koska 800X-järjestelmä jo sinällään pitää sisällään tietoturvaan liittyviä varmenteita ja tietynlaisia toimenpiteitä, mitä järjestelmä suunnittelussa voidaan tehdä. Ja palvelinten käyttöjärjestelmän päivitykset ovat yksi oleellinen osa järjestelmän suojaamista. Järjestelmä on suojattu, niin me haluamme myös varmistaa, että se on myös palautettavissa. Tätä varten tarjoamme erityyppisiä skaalautuvia varmuuskopiointipalveluita asiakkaan tarpeiden mukaan ja myös järjestelmän palauttamisen suunnittelua ja palauttamista palveluna. Ja myös koulutusta sitten, ei pelkästään tuohon järjestelmään, vaan ihan siihen, että miten palautamme järjestelmän sellaisesta hyvin katastrofaalisesta tai poikkeuksellisesta häiriötilanteesta. Miten saamme järjestelmän ja laitoksen palautumaan tuon tyyppisestä häiriötilanteesta. Esimerkiksi koko laitoksen sähköjen häviäminen voisi olla yksi tällainen häiriötilanne. Ja tätä varten pitää varautua ja sitä myös suunnitella, että missä tilassa järjestelmä on, mihin tilaan se ehkä ajetaan häiriötilanteessa, miten se saadaan palautettua ja näin edespäin. Tässä mulla on ollut esityksessä erityyppisiä näkökulmia pitää mielessä tuon meidän 800X-järjestelmän tuohon elinkaaren hallintaan. Ja taustalla tähän on meidän valtava tietomäärä ja kokemus globaalisti 800X-järjestelmästä. Meillä on asennuskantaa 10 000
800XA-järjestelmää noin 100 maassa. Siellä on yli 40 000 ohjausyksikköä, joiden takana on yli 45 000 työasemaa. IOita taitaa olla lähempänä 50 miljoonaa tänä päivänä. Tämä tieto, mitä tässä kalvolla on, niin vuodelta 2014, ja nuo luvut on tuosta hieman lisääntyneet. Mutta tämä antaa meille erittäin hyvän pohjan tutkia järjestelmää ja kehittää järjestelmää teidän parhaaksi.